Kiitos, arvoisa puhemies. Kommunismi, natsismi, islamismi, nehän on sama uskonto. Hyvin verisiä, ja siitä meidän pitäisi ottaa pikkusen oppia täällä Euroopassakin, että ei päästetä tuommoisia valtaa. Mutta Suomen historiasta sen verran täällä ei ole käsitelty talvisotaa, jonka Suomi kävi täysin yksin vasemmiston kehumaa puna-armeijaa vastaan. Ja se johtui täysin Stalinin ja Hitlerin etupiirijaosta. Siinä Suomi laitettiin Venäjän tai Neuvostoliiton alaisuuteen. Keskenään jakoivat sen, mutta Venäjä ei siinä onnistunut, koska Suomi sisukkaana kansana pisti vastaan. Nyt Venäjällä kirjoitetaan historiaa siihen tyyliin, että pieni Suomi aloitti tuon sodan. Vaikka etupiirijako oli tehty jo sitä ennen, niin historiaa kirjoitetaan näin. Tästä pitäisi oppia. Kiitoksia.